Mä hain opiskelemaan kasvatus- ja ohjausalan perustutkintoa Suomen Diakonia-opistolle, eli valmistun nuoriso- ja yhteisöohjaajaksi. Ja se sosiaalialan valinta oli mulle jotenkin luontava noiden luottamustoimien jälkeen, että mä oon huomannut, että mä tykkään auttaa muita ihmisiä. Mä oon toiminut työpaikalla luottamusmiehenä ja varapääluottamusmiehenä ja valehtelisin, jos väittäisin, että en ole huolissani sosiaalialan edunvalvonnasta verrattuna AKT:hen, että kun AKT:ssä meillä oli itsestään selvää, että kikyjä ja muita kyykytyksiä ei tulla hyväksymään, että sosiaalialalla ei ole ihan samanlainen se meininki, että kyllä se mietityttää.